se toimi. Kaikki varmaan toimii niin kuin pitää. Ehkä. Hyvää iltaa se kullekin persoonalle tai henkilölle tai ihan sama. Tuas lenti ukko. Sehän otti hatkat tuosta teltalta. Kolmonen. Oikein hyvä oikein hyvä iltaa Banderas, Jaape, Nippe, Jiivos ja kaikki kumppanit. Oikein hyvä iltaa. Siinä on päivä ensimmäinen, ei ollutkaan toista. Tässä on trolli varmaan. Ei kun Timantti. Timantti, mites teillä juoksut ja grindit menee? Mulla menee ihan hyvin. Mä eilen tänä aamuna otin vähän se. Mä oikein tiedä mitään mun kone oikein taas kikkaili, tai siis niinku peli kikkaili, kun mä aamulla pelasin joku tunnin, mut peli ilmoitti, ettei ollut pelikään savettanut ollenkaan, että eilen illalla on pelannut viimeksi. Ja kaikki oli niinku, että eilen illalla sitä savesta olisi lähdetty liikenteeseen. Mutta kaikki paikat on kyllä samalla lailla kuin tänä aamuna, kun lopetin, että tota... En tiedä sitten mitä lie ollut taas. Kohta 1900 tappona. Japella on vähän tommonen riplasti pitempi grindi menossa. Mullakin on varmaan tää Vaitteldeeri on pitkä, mutta tota... Se haittaa. Katsotaanko tässä taas... Näin ei vielä, mutta katsotaanko trolleja. Mulla on nyt 400 tappoa, 24 timantti ja... Peräti 5 trollia. Tääkään ei ollut trolli. Toikin oli timantti. Timantti numero 25. Timantteja tulee siis aivan saatanasti edelleen. Siis timantteja tulee ihan älyttömästi mulle. 2600 tappo vaihteellis. Hyvin helvetti. Ja yli 80 timanttia. Eli Japella on niinku timantteja tulee kans aivan sikana, mutta ei vaan näy kreatoneen. Vähän alta 1200 tappoa Red Dead Grindissä eikä kreatoneen. Yksi diamond. Keskimäärin 90 kaadon välein. Joo, okei. Okay. Eli siinä ei taida Pandaraksella olla managementti ihan tikissä. Jiivoksella on pitkä grindi menossa. Ja tota... Japeella on kyllä managementti tikissä, mutta... Äärettömän huono... Täällä on yksi ykkönen liikka. Yksi ykkönen on nyt liikaa. Kuti. Osuu. Mä pääasin, että osuu, niin saan siitä yksi lisää. Eli siinä on mun analyysi teidän grindeistä. Nipeä analyysi. Nipeästä en tiedä mikä on. Tuo timanttimäärä, niin sanonpa siihenkin, että Nipeällä on menossa poikkeuksellisen pitkä grindi. Mutta. Siinäpä on minun päätelmät. Minulla grindit menee erittäin hyvin. Tänään oli vähän tämmönen työpäivä, että joudun vähän siivoilemaan töissä ja huomennakin joutuu mennä töihin. Pitää oikeesti pitää aika paljon tehdä töitä nyt, kun iso jalkapallopeli on tulossa tossa. Kyllä se kenttä on sulanut. Siellä ei ole enää kuin nilkkaa asti lunta. Kyllä se lämmitys toimii ja päiselle.
Toki täällä on tänään satanut vettä jonkun verran ja tänään oli 12 astetta lämmintä täällä Joensuussa, niin se vaikuttaa asiaan ja se kenttä on lämmityksessä, niin kyllä se sulaa siihen, että se on hyvin vielä 10 paskat on kuin 8 päivää aikaa. Mut hyvin kerki, että mut huomenna pitää käydä viemässä kajaareita, pitää käydä viemässä sinne säilöön ja sit pitää käydä viemässä tukusta kaikki juomahommelit sinne ja mitäs muuta. No siinähän sitä olikin. Mut sellaista. Sellaista pitäisi touhuta. Iltaa Klaus Hyry. Oikein hyvää iltaa. En ole varma, onko Klausia nähnyt chatissa. Nimi ei ole tuttu, eikä Hyry varsinkaan. Niin sanopa, että oikein hyvää iltaa ja tervetuloa kanavalle. Oikein mukava. Oikein mukava nähdä uusiakin ihmisiä täällä kanavalla. Totta kai. Käy siis viemässä tukkutilaa tavarat sinne valmis, kun matsi on. Ja sitten siivota kaikki grillipaikat. Tänään nyt siivottiin yksi tossa ja pitää vielä pari siivota. Ja sitten täytyy vähän laitella vielä muuten paikkoja. Ei vittu. Mä unohdin sen koulutuksen. No ei se mitään. Hieno homma minä. Hieno homma minä, helvetin hieno homma. Helvetin hieno homma. Voi paska. Kulta! Arva mitä unohi! No sen vitun koulutukse! Silleesti. Eli no, täytyy sitten vetää noit tuloshommelit. Kyllä mä nyt sen verran varmaan osaa muista entisestä, ehkä. Tossa just kertoi tämän päivän tapahtumia chatille, sit mä olin silleen, se koulutus, kello 7. Jaha, se meni jo. Huomenna pomolle hyvä sanoa, että arvaa mitä unohin. Se on varmaan tietää heti, että se on se koulutus. Niin. Se pitää se yksi kaveri. Kyllä mä nyt osaan sen verran. Kyllä mä muistan. Iltaa Ope. Mä oon sen verran noheva kaveri. Mä osaan sen. Mitä täällä on? Sen verran noheva kaveri. Kyllä mä nyt osaan sen. Jos mä en osaa, niin mä soitan OP:lle apua. OP, auta mua. Kulumi. Iltaa OP, ilta. Likeä nappulaa saisitte painaa. Meillä on 11 tyyppiä katsomassa, niin please lick the like button. No, jatketaan sitä kertomista siitä huolimatta. Eli koulutuspäivä on ollut tänään, en mennyt sinne, kun en muistanut. Ja huomenna pitäisi vielä viemässä just kajareita sinne, ja huomenna pitäisi vähän siivota, huomenna pitäisi vähän tukkutilauksia, pitäisi käydä viemässä paikalle. Kyllä, siis AOP on ollut kenttää hyvin, ei ollut kuin nilikkaa asti enää lunta, että ei ole mitään hätää. Et jatkat samaan malliin sen kentän nuolemista, niin kyllä se sulaa. Kentän nuolemisen asiantuntija. Ei mulla olisi ollut tänään yksi koulutus, että ollut, kun mun pitää katsoa seurata jalkapallopeliä, että mun pitää niinku ottaa niinku ylös ja laittaa netti, että jos vaihot tapahtuu, eli jos vastapuoli vaihtaa vaikka 3-1-5, mun pitää lyödä se netti, ja mun pitää nähdä ja tietää noin, että jos punainen kortti, keltainen kortti, siis ihan kaikki nämä pitää niinku osata. Eli siis siihen olisi ollut pieni koulutuspätkä tänään, mutta silleesti.
Sataako vettä? Ei ainakaan vielä saa, mutta todennäköisesti rupeaa satamaan. Ilma on sen näköinen. Ilma on kyllä sen näköinen, että saattaa vaikka vettä. Mitä se on? No 45 000 harvistukuvaa kodeksissa. Hieno homma, hieno homma. Eli Jape has have the kill now 45,000 harvested. Se on positiivista. Se on mukava, että positiivista muutakin kuin klamydia-testi tulos, niin sanotusti. Vai tippuri. Vai hivi. Mikäli. Vai kaikki. Nyt on muuten laitettu tuo uusi. Se unohtui se saatanan koulutus sen takia, kun laittoi tuota uutta hyllyä tuohon seinään. Se on kyllä nyt tuossa seinässä. Ruuvit kyllä todennäköisesti kestää, mutta mä vähän ihmetyt, että kestääkö tuo hylly sitten mitenkin. Että oli aikamoinen paska heppaus tuossa Ikea-hyllyssä tällä kertaa. Että vähän pelottaa, että saanko mä viinat niskaan, kun mä laitan ne tonne hylly. Että kuin tuo paska kestää. Että silleen. Mitä? Vierään suutta. Niin. Nyt on OP muuten vaihdettu tuota ukolle talja niskaan kanssa, että tuota, nyt olisi niinku, nyt tää homma on siirtynyt totiseksi, että tässä helvettiä, missä on kaikki elukat? Aa, ne on vasta tulossa. Just. No se voi napauttaa siitä, kun se on yksi. Tuossa 8 kuukautta sitten tuli Suomi pois tyhjistä kreatoneen valkohäntäpeuran. Rupesin sinä miettimään, että näköhän minä omieni en ilmeisesti nähnyt ja siellä lotkessa möllöttä. No niin, oliko... Nyt pitää tehdä tämmönen altavastaava kysymys. Oliko se niinku omalla mapilla vai oliko jonkun multiplayerillä? Sehän on. Että jos olit multiplayerille, niin se on vähän... No joo, mutta jos se on omalla mapilla singleplayerille, niin sit se on niinku... Siitä on käynyt tuuri kohdallaan, niin sanotusti. Oma mappi, no sit se on tuuri kohdalla. Sit on ollut ihan sikaa hyvä tuuri, oot ampunut jonkun eluka. Ja sait niin sanotusti palkinnon siitä hyvästä. Et ei se... Ei kai sinne sen kummallista. Piru vie. Nää on muuten ruvennut juokse eri suuntaan nää elukat. Oho. Oho, eipä saa ammuta enää sinne, ei osuta väärää elukkaa. Nimenomaan. Sitä mä tarkoitin, että siinä on niinku tuuri kohdalla. No niin, no siinä se tulee se selitys. Eihän se, et sä tarvii managementtia siihen, että sä saat kreatoneen. Et sä tarvii mitään tommosta. Se riittää, että sulla on tuuri. Riittää, että spawni on ollut kohilla. Ikkuna on muuten vielä auki. Täh? Onko kylmä?
pitäisikö laittaa kiinni? Ei jaksa. No ettei palellut tuo kukka. En minä sua nyt ajatellut, mä ajattelin sitä mun kukkaa, ettei se ei palellut. Laitetaan kiinni. No et sinä palellu, sinä oot siellä peito alla ja... Ai ai. Käväs keräämässä tätä kahtojen varilla omia kukkia, ettei palellu, kun mulla on tuossa tommonen viidakko. Mun pitäis laittaa teille uusi kuva. Nyt on päivitetty huonetta, taas on uusi näppäimistö tullut ja uusi toi viinankeräyshylly on niin sanotusti tullut paikalle, niin voisi laittaa, vielä puuttuu siitä valot, mutta ei se haittaa. Voisin päivittää teille tänään kuvan tuossa tonne, no minkälainen on huone nyt tää pelipömpeli. Tuohon pitäisi semmonen metrinen valo vielä. Et minkälainen on tää pömpeli? Aha. Miksi? Jos tämä mietin, että vittu 28 euroa pyyti, et mitä? Ei kun 24 euroa pullo. Niin maksoit sä niinku 4 euroa pullo liikaa. Aa, elikkä ne, mut siitä huolimatta on se kalliimpaa silloin, kun mä ostin. Mä ostin silloin, niin 20 pullo oli tässä. 19,90 oli pullo. Oli viikinkiläinen. Eikö viikinkiläinen? Eikö niin oli? Ai niin olikin joo. Sori, mä keskustelen emänä kanssa tässä samalla viina-asiin. Täh? Aijaa, saat sinä olla. Ei haittaa minua, niin pitäis päivittää toi kuva tonne. Tuurihan se pitkästi, niin, mutta ei se... Mun mielestä tähän peliin pitäisi tullakin, että sulla on oikeasti chance, koska se sun satunnaisen metästäjän niinku, mahdollisuus saada kreatone on aivan hävyttömän pieni. Siis se on niin pieni, että mun mielestä se on aika hölmön pieni. Eli sen pitäisi olla mun mielestä vähän isompi silleen, niinku, että... Toki se sitten taas pelaa niinku grindaajaa, vaikuttaa sitten grindaajat saa sitten niitä ihan helvetisti. Koska pelikoodihan ei osaa olla niin fiksu, että se kattois, että jos sä grindaamalla grindat, niin se nostas sitä. Tai siis niinku laskis sitä spawnisään se, mutta jos sinä et metästä muuta kuin silloin tällöin aina muutama, niin peli osaisi kattoa sen, että tää kaveri ampuu hittovieköön kuukaudessa ehkä 100, niin se nostas sitä chancea sulle saada sellaista. Niin mun mielestä se on aika kovaa kehitys tähän pelin kanssa. Onko tuossa thumbnailissa typikalli? Täh? Kenenkä? Täh? Missä? Täh? Ota nyt jäpä. Käykö se vaan... Käyttikö se variksen pelaajia? No kyllä käytti. On. Se on mun. On. Se on minun. Se on mun. On. On minun typikaalista kuvaa. On. Ei sillä ollut kuin mun vaan ainut. Ei se ole saanut muita kuvia. Eli siinä, ota vaan kultafinkkari. Niin siitä te tiedätte, miten harvinainen se typikaalinen on, koska mä olin ainut, kuka sille laittoi sen kuvan siitä. Eli siinä voit niin kuin laskea ynnä yhteen, että montako niitä on niitä. Tai montako niitä nyt niinku ois silleesti. Eli ei niitä hyvin montaa oo. Japella nyt on yksi ja mulla ja... Mun oma ei oo. Ei tietenkään. Miks mulla ois typikaalinen? Mulla on semmonen jo. Ei mulla oo. Ei mulla oo, kun eihän me typikaalia metästä enää. Ei ole. Ei oo mulla. Mulla on joku pickrack ja mikä se toinen on. Mulla on niinku tehty semmonen. Ei oo typikaali. Ei oo.
Mutta Skrove käytti kyllä minun. Pelätin käytti kyllä minun typikaalista kuvaa. En me tästä pikräkkiäkään, en. En mä, mulla on ihan sama mikä tulee. En mä open, siis mulla on kaikki kreatonet pelistä nytte. Niin mä en enää metästä mitään, mä vaan metästän näitä teille kontentin takia. Kontentin ja videon takia, että mulla on ihan sama mikä sieltä tulee kuin joku tulee. Ei oo mitään merkitystä, mikä sieltä tulee, kunhan tulisi. Ei, se on vaan thumbnaili. Sillä ei ole minkäänlaista merkitystä meidän elämään, tai mikä sillä thumbnaililla. Niin. No, iPailla antaa varmaan joku 160 kreatonea, eli ehkä silleen. Oho, tässä vielä otettava, että sillä on, jos sillä on 160, niin onhan tässä vielä 55, mitä pitäisi ottaa kiinni. On tässä vielä tekemistä. On tekemistä. Ei se taida. Iso ikä ei tajunnut pelata tätä vähän niinku. Hei, mikäs täällä nyt maksaa? Naarat on takaisin. Missä urokset? Where is the males? Males. Mitä hittoa? Mitä fit? Come on. Täh. No mitä hittoa? Eikö se ole himoampuja? Mistä on kaikki? On se. Sillä on eniten maailmassa kreatoneja. Sillä on eniten maailmassa kreatoneja. Okei. Mistäs vitusta nyt tulee? Käväs kattoo toitsoneja. Tätähän uusi juoksu. Ei oo elukat paikalla jostain syystä. Onhan se iso io. On himoa ampuja, mutta tota, ei sillä siitä huolimatta ole harvestia niin paljon kuin mulla on. Mulla on 181 000 harvestia nytte. Ja isolla iillä on 120 000 pyöri. Eli mulla on paljon enemmän harvesteroituja killejä kuin sille. Mulla on kato Panderas maailmassa eniten harvesteroituja killejä. Eli siis meillä on ero se, että mulla on maailmassa eniten harvesteroituja killejä, mutta isolla iillä on maailman eniten kreatoneja. Minä ostan. Puhumme yleensä näistä suomalaisilla termeillä, niin eivät turha sitten. Montakohan elikään se jamppa oli upottanut tähän peliin? Vähemmän kuin minä. Pitää sanoa, että vähemmän se on pelannut tätä kuin minä. Ei sillä ole pelitunteja. Mulla on 6700 plus jotain tuntia. Niin sillä on vähemmän kuin mulla. Eli ei sillä ole Pandera. Se on vaan helvetin nopea kreatone grindaaja ollut. Mutta ei sillä ole niin paljon tappoja, eikä sillä ole niin paljon pelitunteja. Ja kun ei se ole pelannut tätä peliä niin pitkään. Mä oon pelannut tätä peliä 7 vuotta. Ja eihän iso I ole pelannut alusta asti tätä. Se on semmonen myöhännäisherännäinen. Höh. Siihen ettei piti tulla. Hei,
silloin parempi managementti, kun edelleen kukahan ei todistetusti voi sanoa, että managementti auttaa kreatonespawnin, mutta mä väitän kyllä, että sillä on jonkunlainen merkitys. On sillä jonkunlainen merkitys. Mulla on parempi hirvimanagementti kuin todennäköisesti kellään. Eli mulla on aika kova hirvimanagementti tuolla medvedillä. Ja on ollut ihan helvetin hyvä tuuri. Äsken meinas muuten lentää, ukko lenti jo teltasta taas sitten ekalla kerroksella pihalle. Lenti tohon pari metriä sivuun. Lenti tuonne. Minä tiedän, onko minä sen kovempi, mutta mulla on vaan enemmän harvesteroitu killejä ja enemmän pelitunteja, toisilla on enemmän. Mulla on siis maailmasta kaikkein eniten harvesteroituja killejä, kukaan voi niinku todistetusti näyttää tällä tavalla. Mennä tänne näin ja näyttää, että on 80, no ei ihan, muutama vaille. 81 000 harvestia killiä on melkein. Niin, mä ainakin on semmonen, joka voi niinku näyttää sen. Ja riflekorre on melkein 7 miljoonaa ja yhteiskorre aseella on 8,5 miljoonaa. Silleesti. En tiedä miten voisin sanoa muuten, mutta voin sanoa, että Suomen eniten on ainakin. Iltaa ahven. Ootko käynyt kuhaa moikkaamassa? Vitsi. Tylsä vitsi, varmaan kuulet joka päivä, mutta sanoinpa silti. Taas on kolmonen täällä. No johan nyt on kolmosjuhlaa tällä paikalla. Kolmonen putkee. Herra jestäs. Kolmonen oli putkeen siitä. Et. No okei. Okay. No ei sitten. Ei sitten säätänä. No mutta joka tapauksessa. Kiva kun olet täällä. Hienoa. Mukava nähdä. Onko se timantti? Ei ole. Se on röllötin. Se oli röllötin numero 6. 25 timanttia ja 6 trollia on meidän saldomme tällä hetkellä. Ai ai. Jos mie osaa käyttää laskinta oikein, niin sulla on 58,38 kertaa enemmän kaatoja kuin minulla kokonaisuudessa. Tuolla on 3100 suurin piirtein. Juu. Se voi pitää paikkansa. En ole ikinä miettinyt sitä niinku tolleesti, mutta niinku, et verrattavasti, mutta on varmaan aika paljon enemmän. Mutta meissä on ero todennäköisesti se, että mä grindaan melkein koko ajan jotakin. Silloin kun uusi Kreatone tulee peliin, mä grindaan sitä ainakin pari viikkoa. Mä saatan grindata pari viikkoakin 8-12 tuntia. Todennäköisesti ensimmäiset 2-3 päivää. Veetään 16 tuntia putkeen. Ja silloin tulee tappoja päivässä. Veikka, että jos on oikein hyvä grindattava uusi Kreatone, niin päivässä tulee 1000-1500 tappoa. Sanotaan näin isolla marginaalilla, koska en tiedä mikä on uusi Kreatone. Mutta
Silleesti se vaan menee. Mm. Eli siis mä tapaan päivässä, mä tapaan pari, sanotaan, että mä tapaan kolmeen päivään ton määrän, mitä sä oot tappanut ton 3100. Sit kun tulee uusi kreatone todennäköisesti. Ja riippuu, ja, mut riippuu, miten kauan menee pistää managementti pystyyn. Jos se on joku Japeen kaipaama Red Fox, niin voi olla, että menee pari päivää, kolme päivää laitella managementti, et silloin ei vielä tuu tappoja paljon, mutta tota, chillesti. Mut nythän mä en periaatteessa oikeastaan pelaa kuin pari tuntia päivässä. Offissa saatan pelata jotain, jos jaksan. Mut en mä muuten paljon pelaile. Melkein nää liveet on. Livessä on 2-3 tuntia liveet ja en mä nyt sitten oo pahemmin offissa pelannut. Eilen illalla vähän pelasin offissa ja hyvin vähän ja tänä aamuna. Tää nyt on hyvin vähän, mutta vähän ja vähän. Toi jää tonne kiven taakse, arvo sinne. Persen reikä. Persen. Mä en siis todellakaan halua mitään kettua seuruskreatoniksi. En. Siinä on jo hyvät tuntimäärät. Mikä nähdään sieltä? Kettu, niin. No, kettu on helppo Australialla. Siellä on paljon kettuja. Australialla älyttömän paljon kettuja, niin siellä se ei olisi edes niin vaikea. Siellä se ei olisi edes niin pahaa. Mun henkilökohtainen toivomus meidän uudesta kreatonesta on, että meidän uusi kreatone olisi tuota villisika, ruedeeri tai roosevelt elkki. Siinä on niinku mun top kärki. Se olisi niinku mun semmonen ihan toppi, mitä mä haluaisin. Villisika olisi kans siinä ihan hyvä. Vaikka siinä nyt on se miinus, että sitä pitää yöllä metästä, niin se on vähän miinus. Mutta
Kyllä se vielä menisi. Mulla on vaan... Mulla on tota vaan semmonen kutina, että se vois olla villisika, kun... Ja oli tota... Pelintekijät oli tossa niinku viime syksynä, niinku sille aika myöhäistä syksyä, niin ne oli tota Virossa, eikös ne oli Virossa tota matkalla pelintekijät. Niin siellä oli tota noin villisika juttuja. Niin. Siitä voisi silleen niin kuin vähän kutkuna olla, että meidän villisika voisi olla seuraava kreatone, koska... Friendi. Joo. Niin tota... Voisi luulla, että olisi tota... Villisika voisi olla. Nyt on onneksi kaikki nuo paikalla. Niin. Siitä vaan. Olen aina miettinyt sitä, että saattaisi olla. Missä vitussa? Aha. Tuolla on yksi ja tuolla on toinen. Oh-oh. Nyt en tiedä, ammuttiko väärää elukkaa. No iltaa mörkö! Meniks kokonaan hutiin vai asuttiinko me jotain, mitä ei pitää? Nenää sanon minä. Ei me asuttu kettä. Okei. No joskus voi käydä näinkin huonosti. Iltaan mörkö. Likenappulaakin saa painaa. Ei oo vielä 10 likkeä tänä iltana tullut. Saipa ne sieltä tulee. Niin, palataan siitä astialle, tota, se voisi olla hyvinkin villisika. Tää helvettiä nyt, niin no kun... Se voi olla. Se voi jopa olla ihan mahdollista. Villisika on silloin se suurin veikkaus. Ei siellä oikein mitään muuta. No aini piisoni. Niin. Vittu. Meinaatko, että olisi piisoni? Ei se kyllä piisoni ole. Ei millään. Ei se kyllä biisoni oo kyllä millään. Ei meikäläisen laskuun mene kyllä biisoni. Mitä helvettiä?
Kun en oikein, mä en oikein tiedä, saaks Bisonista mitään hienoa tehtyä. Onko Bisonilla mitään hienoa? Sarvetusta tai... Niin on, Lotkesta loppuu tilaa, totta. Riippuu vähän, no... Grindaajan Lotkesta varmaan loppuu tilaa, mutta tota... Ei Grindaajan Lotkesta, ei välttämättä lopuu. Ei kai nyt sentään kalkkuna. Mutta joku sinisorsa tai toi hanhikin voisi olla aika kova. Uskokaa pois. Hanhi olisi siinä mielessä kova, että sitä ei voi managementata. Oikeestaan. Se on ammuttava koko parvi. Koko parvi ennen kuin tulee uudet spawnit. Ja miten se olisi? Olisiko se mahdollisesti floppi tai Kanadan hanhi? Olisiko hyvä kreatone vai olisiko floppi? Se voi olla kyllä myös floppi. Mutta roedeeri. Voisi ihan saatanan kova. Voisi mitään olla hienokin. Roedeeri. Mut siihen kategoriaan mä epäilen, että se menee. Että se on villisikaa roedeeri tai joku tommonen pienempi. Kaikki neljä kyllä kuolee, mutta joutuu ehkä juoksemaan tässä. Mikä olisi teidän omasta mielestä semmoinen ihan paras kreatone, mikä voisi peliin tulla? Iltaa, Samppa. Ei ole vieläkään 10 likeä tullut. Painappa Samppa likenappia, niin saan 10 likeä. Kiitos. Niin. Mikä on teidän mielestä olisi paras? No, minä tiedän, että Jape haluaa Red Foxia. Tuo yksi OP haluaa
joku helvetin kojootin ja... Mut mitä jos tota... Mitä jos ei mitään ottamaan, että mikä sarvipää olisi sitten paras? Että jos ei ole mikään predaatori, niin mikä voisi sitten olla? Predaatorista jos se on, niin se on mun mielestä sit villisika. Mutta... Rokymon tai elkki, se olisi kova. Mut mä edelleen veikkaan, että rousevetelkki on enemmän, koska... Se on semmoiselta kartalta melkein pitää olla, mikä ei ole maksullinen kartta. Jos ei tule muutoksia hommiin. Roky se ei voi olla, että se on todennäköisesti rouseveltti. Jos eivät sitten tee kummastakin yhtä aikaa. Kettu. Kyllä menee kettuun vitkutteluksi tää homma. Kyllä. Se vähän riippuu miten ne kuuntelee tätä meidän peliyhteisöä. Hello everyone, good evening. Whitetail there, great one grinding. I don't need nothing but I want to grinding one whitetail there, great one, and after this I going grind mikähän se olisi, black bear I think. Black bear is the next. Ei ole täällä. Toikin mä mun mielestä ammutti vissiin kaikki paikat. Krislit ja leijonat ei ihan vähän aikaan tuu. Se on vaan harmi homma, että ne ei kyllä ihan heti oo tulossa. Valitettavasti. Se on vaan vähän bylyistä. Oi vittu, meillä olisi muuten se toinen ollut. Tää se oli se zone, mistä jää kaksi toinen ampuja. Saisinko mä toisen vettua tästä? Suohan mä. Suohan minä olen sen verran hyvä ampuma. Muuli. Mikä vitu muuli? Mikä vitu muuli? Kunhan saat sen, mun pitäis kanssa. Mä otan tän vaihteleerin kyllä ihan ensiksi. Että. Sit voin mäkin suunnistaa sen karhun pari. Karhu New Englandista. Siinä sitä onkin vittu tavoitetta. Kreatone karhu New Englandista. No mutta... Ei taas lähettiin! Semmonen. Semmonen tällä kertaa. This tent place is the best. That is second time what happening this tent. Ai vittu. Tää on joten, se lähtee tästä se. Last stream that happening
last night's dream that happened again. Okay, you see, I... Toi on possible diamond. No hyviä. Lähti vittu kyllä taas niinku ihan niinku tykii suusta. Toi teltta on kyllä hyvä. Enkä halua edes vaihtaa ton teltan paikkaa. Se on musta ihan vitu hyvä, kun se heittää tollalle. Diamond, niinku arvasin. En varmasti vaihda, kun sä et vaihda teltan paikkaa. En varmaan vaihda. I don't move my tent. I want to fly. Ei vaihda paikkaa, ei. Miten sä tistää? Tää neljä tappoa vielä, niin sit tuli se on. Aika moista. Oo, mullakin nyt on 450, tää on pitkä grindi. Tääkin on varmaan 1000 ja... Tää voi itse 1000 miljoonaa ja... 2000 välistä tää grindi, mutta... Saapahan grindata tätä sitten. Vittu! No come on! No... Perkele! Osuu! Saatana. Syötänä sen. Tällainen kuin juoksoo kuin mikäänkin rusakko karkku. Mä haluan sain sen juostettava ehtiessä. Mulla on joku flunssan tykä tulossa, mutta toki niitä saatana koppia piti siivota tänne. Aijaa. Se en mä tiedä. Hirvi aika nopee grindata mun mielestä loppupeleissä. Lintu ja revontulessa, no niin. Nyt en oo kyllä itse ampunut yhtään lintua nyt tänään käy niinku revontulessa. Mä kävin eilen illalla kävin New Englandia kävi pelaamista. Mä en eilen illalla offissa pelannut ollenkaan, mutta lasi. Mä kävin ampua sorsia hitto vielä. New Englandin kartalla kävin napsuttelemassa. Kaksituhattaseitsemänsataa on se
aika pitkät on noi tappomäärät teille kiinni. Mut se on. Se ei ikinä. Vittu. Sitä ei ikinä voi tietää. Toisin sanottuna. Sitä ei ikinä voi tietää, kuin pitkiä ne on. Grindit nääs. Pitkiä on grindit. Mutta mä veikkaan, että kyllä ne rupes repimään. Mä veikkaan, että nyt te näette mun kohdalla pitkän grindin. Että. Todennäköisesti. Ei se haittaa. Meillä on aikaa grindata. Ei ole nimittäin uutta kreatonea vielä tulossa. Ei oo tulossa, kun ei oo minkäänlaisia hintsejä eikä mitään. Ja ollaan vasta tämän kuun ensimmäistä viikkoa vetämässä. Ja ei vielä, uusi kreatone ei tule edes vielä ensi kuussakaan. Eli uusi kreatone tulee joskus kesäkuun alusta tai... Se on kesäkuun ihan alakuun, tai sit se tulee toukokuun ihan loppuun. Siellä on pipaple, mutta pikkuinen pipaple. Ups. Osukohan täs puu? Osukohan vaikka osuu. Superrare tullu. Se auttaa paljon se superrare. Me voitais Fightelderistä ottaa kyllä yks superrare. Mutta muu kuin Piable. Voitais ottaa joku Alpina tai Melanistin. Siinä ois... Pikkunen. Ei mä, Jape, mulla ei edes kymmentäkään. Minulla ei Jape ole edes kymmentäkään Grinksone etitty. Mulla ei todennäköisesti karhussa on New Englandilla 2 tai 3 zonea etitty maksimissa. Että tota, ei mullakaan paljon niitä oo. Mut kun mä rupesin miettiä sitä, että kannattaaks, ei me ei kannata Jape ampua yöllä, kun vaan nuo uroskarhut vaan käydä ampumassa päivälle. Kun mietitään nyt silleen järellä, eikö niin? Eihän meidän kannata niitä naaraita ampua. Mulla ei oo kata ammuttu kuin 3 zonea vaan sieltä, et ei mullakaan oo niitä, ei. En mä metästänyt ollenkaan karhuja niinku, en yhtään oo. En yhtään. Didi. Mut kun mä mietin, että kannattaisiko se tehdä vaan sille, että et ammu kuin urokset vaan yöajalta pois. Ja... Mun mielestä se on kaikkein järkevintä. Ei ammu naarata ollenkaan. Silloin ei kato naarattu päivälle sotkemaan ikinä ollenkaan mitään. Niin oot sä ampunut jo, niin, mutta oot sä ampunut sen yöllä jo, niinku yöllä pois jo. Niin. Mut mä meinasin, että mä en ammu ollenkaan tota noin naaraita pois, mä ammun vaan urokset.
Mä käyn yöllä ampuu urokset pois joltain tietyltä alueelta ja mä rupeen vaan jauhaa niitä. Ja toivon, että ne pysyy sillä alueella. Periaatteessa. Tehtäväkarhu. No mäkin varmaan. Mut mä oon tehnyt sen tehtävän ajat sitten, kun New England tuli. Oi. Niin mä meinasin silleesti. Chill-viisiin meinasin tehdä itse. Tätä voi suoraan siirtää, kun ei hinä paikalla, mutta... Kaksi ammuttavalta on. Hyvä, siitä ne vaan napsahti. Vierekkäin kumpikin kaverus. Mut joo, sellainen olisi niinku pössis ja idea, että... Katsotaanhan lähetekö taas kuutakkiä tämän relaan, käykö semmonen pjum! Tällä teltalla, niin vähän ukko ottaa ne vähän lentoon. Jännitetään. Kato, ku... Siitä... Ei lähtenyt. Ja ei ole kuin yksi. No ei maha mitään. Niin. Silleesti. Semmosta oli niinku joo. Neljä elukkaa tässä on, mutta... Mites me Jape tehdään, jos sä saat ensi kreatonen, niin jääks sä oottaa vai meekö sä möyrimään jo sinne vai... Miten me tehdään tää? Meinasitko sä muuten vetää livessä sen New Englandin karhuhomma? Asiasta kukkaruukku. Mikä sulla oli suunnitelma? Okei. Okay. Okei. Muun puolesta ihan sama. Mä tota varmaan kans... No mä varmaan livetän suurimman osan, mutta kyllä mä varmaan tuun tekemään ehkä vähän offissakin. Ehken. Kuulisin. Otetaanko me niinku tappomäärällisesti se kumpi tappaa nopeammin sen vai ajallisesti? Otetaanko me vaan tapoista se, että ajallisesti ei, koska se on aika hankala. No eikä se ole periaatteessa. Mulla jos menee 18 tuntia, se 18 tuntia sitä saa, mutta toki mä ammun sitten helvetin paljon enemmän 18 tuntia eläimiä kuin sää, niin ei se... Mä en oikein tiedä, että olisiko se niinku... Se voisi olla tapollista. Otetaan tapoista. No se on paljon, voi olla paljon fiksumpi, koska... Totta. Otetaan tapoista. Oh,
koska ajallisesti sä et hyödy siitä niin paljon kuin minä. No vielä jumiin jäitte niinkö. Come on! No, jutella. Mitä helvettiä? Ne jäi tohon kiveen jumiin. Ei vittu ka... Täh! Okei, mä oon vaihtanut aikaa liikaa. Persereikä. Mennyt ajanvaihdossa jossain kohdassa. Jossain kohdassa mennyt vituiksi. Vaihdetaanpa 1 tunti taakse. Eivät välttämättä oottele enää. Siellä sit muuttamassa. 1 minuutti eteenpäin. Se meni tota, se meni tunnillisesti tässä. Tori. No nyt ne on siellä. Niin, ja Timo, joo. Kyllä passi. Kuulostaa ihan hyvälle. Mä vaan mietin, että pitäisköhän se... Mä tekisikö sen ilman managementtia? Mä taitan tehdä vaan ilman managementtia, että mä vaan otan sieltä... Joltain järviltä karhut ja... Siinä se... Jos se onnistuu silleesti. Just. Tästä se minun mielenkiinnon lopsahdus jotenkin. Tästäkö se minun mielenkiinnon lopsahdus johtuikin, kun sait sen 55? Se voi olla. Se voi olla. Se voi olla. Olla aina on pikku kilpailu aina paikalla. Nyt vaan pitäisi saada se kreaton, että pääsis aloittele kilpailu. Jaha.
Yksi ykkönen oli liikaa. Se voi olla ihan siisti se New Englandin juttu. Ja sit mä mietin sitä Yukonissa sitä hirvihommaakin. Mä mietin tossa, että se voisi olla yksi semmonen steppi kanssa, mikä tehtäisi. Eli hirvi tuo managementti laitettais Yukoon. Vaikka se onkin se joki ihan paskaa, mutta aloittaisi siitä joista ja isosta järvestä. Eli ne naputtelis pieneksi vaan ja niitä juoksis koko ajan. Siinä on timantti. Ja hyvä kokoinen timantti. Okei. Se osuu kyllä spineshottiin, oli niinku ihan varma. Varma spineshotti. Nyt se on kyllä varma timantti. Varma timantti, vaikka olikin spineshotti. Tää oli, eikä ollutkaan. Oho. No se oli timantti silti. Hyvä kokoinen timantti. Hyvän näköinen, okei. Mulla ei oo se joki niinku millään tasolla vielä. On se, hirvitsoneet on varmaan etitty aika lailla Yukonista kaikki. Veikkaisisin. Mutta tota, paljon pitää tehdä töitä vielä. Ja mä voisin itse asiassa tehdä sen. Sen voisi itse asiassa sen kilpailun jälkeen, niin voisi tehdä sen. Sen, kun on menty New Englandille karhugrindiin, niin sen jälkeen voisi laittaa kyllä tota Yukonille toi managementti pystyy. Voisi toimia. Voisi toimia ihan hyvin. Oho, no sehän on ihmeellinen. Hyvin. Mikäs tässä? Tässähän tätä menee kohtaan 500 tappoa. Timantteja on 27 ja trolleja on 6. Et kyllä se on aika kova tahti on timanttia kolmospaunilla. Ei siitä pääse yli eikä ympäri. Hyvin menee. Voin ampua M1:lle, ei oo mikään ongelma. M1 on hyvä ase. M1 on hyvä ase.
Jaha, sit ollaan jumissa. Ei lennetty valti, jumissa. No niin, nyt meillä on 15 liikkeen. Hyvä. 15 likes, that is good. Hieno homma. Menee muuten nenää taas, aivan tukko. Aha. Voi perse, olis pitänyt odottaa vähän pitempään. Se kuotuu sinne puuokse. Jääköhän kiinni roikkumaan piästään vielä. M1 on parempi. M1 on ihan mukava. M1 on ihan mukava se. Ampua kreaat on ne. Se jäi sarvistaan kiinni. Mä en edes tiedä mikä asento on 30-06. En varmaan ikinä sampunut yhtä kertaa. Eikä tuu ampumaan. Koska jos en oo ampunut sillä tässä pelissä todennäköisesti kertaakaan, en mä sitä nyt tuu käyttää. Se ei niin erikoinen asetuskin on, että sillä kannattaa roiskamata kreatana. Enemmän jotain nostalgisia aseita voisi olla. Semmonen joku slokkini tai mikä se slok on. Sekin voisi olla hyvä asia. Sillekin on ammuttu aika paljon. Silläkin on tullut ammuttu aika paljon. Oi vittu, täällä olikin 2. Sainpa kummalle sinnekin. Jape mielipiteen. Siinä on kolmonen. Hyvä kokoinen kolmonen, joka on timantti. Varma timantti.
Nice diamond. Miksei toi timantti voinut olla se pipaple? Miksi se ei voinut olla pipaple? Japeilla sama. En oo vittu ikinä käyttänyt. Onko se olevinais joku ase vai? Onko se olevinais joku ase? En mäkään. Mullakaan ei oo mitään tietoa. Miksi pitää testata, kun mä tiedän, että se on, mä voin melkein sanoa, että se on aika, se ei oo hirveen hyvä ääni. Onneksi se, että on tehnyt hyvä, eri aseesi eri äänet. Mikä ase se on se Jape, se slokki, niin mikä vitu slok? Joku S-llä alkava se on. Onks se slokking vai mikä vittu se? Se on mun mielestä ihan ok ase. Se on ihan ok. Silloin kun se tuli, niin sillä tuli rätkittyä vaihteelteereä aika paljon. Sit kun tuli M1, niin vaihoin siihen ja nyt on 308. Ja 300 on tietysti grindi. Jaha, level 3. That is possible diamond. Joo, slokkin. Kyllä, just se. Se on mun mielestä ihan hyvä ase. Voisi itse asiassa seuraavan kreatonissa ampuakin sillä. Se on ihan mukava ase. Ja melko varma, että toi on timantti. I'm 100% sure that is diamond. Eli slokilla voi ampua seuraavan vaihteen. Itse asiassa ammutaankin sinne. Haulikkokin olisi kovaa, mutta ammutaan nyt sille. Siinä oli timanti. Timanti. Se on hyvä. Sillä mä oon ampunut aika paljon noita vaitteen teereen. Se ampuu vähän oikealle. No en mä tiedä. En mä oikeesti. Sen näkee sitten. Täytyy testata ennen kuin ampuu, että miten se ampuu. Jos se kerta ampuu oikealle. Sen voi testata äkkiä. Senhän saa äkkiä testattua. Niin, aika. Voidaan ampua suoraan, jos joku yksi niin tästä. Eipä ole yksi. Ja sit lennetäänkö taas, lennetäänkö, can I fly, fly, fly. En tiedä. Ei lentänyt. I think it, I fly. But no.
Kato. Oliko muuten yksi ylimääräinen ykkönen? Perkele. Siinä oli yksi ylimääräinen ykkönen, sovitaan. Sovitaan, että oli 1, 2, eli... I think it is 3 level 1, eli I need to shoot one off. Toivotaan, että oli näin. Toi on Urone. Ja toi on Urone, eli... Eli siinä oli yksi ykkönen liikaa. Noni. Nyt se on ammuttu. Tuo timantti. Voi se on. Ammutaan sitten noin. Jos se on vaikka timantti. Possible diamond. Possible diamond. But not really big. Possible. No. Close, but no. Minuuttiprikki tähän tuonne. Että ei auta. Auta. Auta paha. Jaha. Jaha. Vittu. Se siitä. Se siitä. Hello, Kreatone Killer. Hello, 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 hello. Hello, everyone. Nice to see you. Good evening. Siitäpä oli niistä koko litainen, mitä tarvittaisiin.
Matthew. Aha. No, se on olemassa. Oh, se onkin kolme. Oh, saatiin sen. Hyvä kone. 500 kills and 29 diamonds and 6 level 3 draws. This point is grind. Tänä iltana mä katson emänä kanssa joku lähevankin tossa, että me ei tänään mennä ku... Maks puoli kymmenen asti mennä. Sekin on ihan tämä. Onko tää Timantilla trolli? Ai diamond. Diamond number 30. Eli timantteja tulee ihan helvetin edelleen. Mitä hätää? Eli my management working really good. 30 diamonds and 500 kills and 6 level 3 trolls. And one more level 3. Not bad. Miten tästä nyt napsutaan? No. Noin. I think that I spine shot that. That is possible that I spine shot this diamond, but shit happens. Yeah. And that is troll. Nice. Level 3 troll. The troll number 7. Sinänsä aika harvinainen. Tolle skorelle ja saadaan suoraan niinku silveri. Harvinainen. Ei mitään ammuttavuutta. Mikä muuten jäpä, mikä ongelma on siinä 7mmssä, kun sä oot uudessa pistoolissa? Eiks mene hirveen kyljestä läpi tän vai?
Okei. Eli korjattiin ongelmia ja tehtiin 15 lisää. Niin sanotusti. Tai siis korjasivat muutama ongelma ja tekivät 15 lisää. Siinähän ne onkin. Siinä se syy on, miksi ne ei uskalla Lodgelle tehdä mitään. Ne pelkää, että ne tuhoaa sen. Voihan se olla ihan hyvä, että me tekee myös tuolla tasolla on tää epäonnistumisen meininki. Se voi olla. Oho, nice ass. Come on! I'm stuck now. Ei jos enää montaa päivää tuohon käiväännön supermatseihin olisi. Ei jos montaa päivää. Hello everyone. Hello. Why did they grind? A great one grind. Mikä meni ohi? Siis kädenvääntö. Joo, siis kädenväännö huippu niinku maailman parhaimmat kädenvääntäjät on nyt lähtee vääntämään. Siellä on päämatsina on Devoja. Itse seuraan kädenvääntöä, että miten se, mikä on maailman kärki. Itsekin joskus kättä vääntäneenä reilustikin aika paljonkin tuli väännettyä kättä joskus. Sittenpä menikin ranneri. Tai ei ranneri rikki nyt silleen, että ei enää kestä kääntää. Katsotaan sivusta, kun muut kääntää. Käivääntöhommista on tulossa aika iso juttu. Iso juttu on tulossa maailmalla. Suomessakin on aika kovia vääntöitä nyt. Ja se skene, niin sanottu skene on kyllä kasvamassa. Armwrestling, mikä se on tai englanniksi. Se on kyllä semmonen, että se on kyllä isosti kasvamassa. No siinä on sekin, ja siinä Jake Paul vastaan maittaisi, niin kummalle on maksaa, että voittaa. No, kattokaa, level 3. Mä veikkaan, että maittaisi, niin ei tota...
jos se pääsee sitä pieksemään ihan vapaasti, niin se ei tota... Se ei kyllä anna armoa sille. Ei oo mitenkään maksettu näytösottelu, niin... Okei, mä veikkaan, että mikä ei kyllä pieksee se. Mä veikkaan, että se pieksee se. Ja pahasti. Ja se Jake Paulihan on niinku, mun mielestä se on enemmän semmonen vitsi se nyt se... Se nyrkkeli juttu. Mä etten kai se osaa nyrkkeillä jotenkin, mutta... Mä veikkaan, että se on vähän enemmän vitsi. Vai UFC, kumpaa vittu se nyt on? Timan. Diamond number 31. Mut mä veikkaan, että se on enemmän vähän semmonen näytöshomma se juttu. Amatööri, niin. Niin mun mielestä se ei oikein... Mä veikkaan, että jos Mike Tyson saa vaan ruveta mättämään, vaikka se on paljon vanhempi kuin Pauli, niin mä veikkaan, että se kyllä pieksää sitä paskat pihalle. Joutaakin. Paljon tulee seurattua tommoista urheilua, mitä ei paljon. No nyrkkeily ja UFC, niin joo, sitä seuraa paljon, mutta niinku käenvääntö tai snookeri on kanssa semmonen, mitä ei porukka ymmärrä, mutta mä tykkään. Se on semmoista oikein mukavaa, hidasta pelaamista toisin sanottuna. Tennistä en ymmärrä. Siinä on joku, mikä on vähän mennyt multa ohi ilmeisesti. Mä en ymmärrä. Enkä tota pitää sanoa, että vaikka itse jalkapallohommien kanssa nyt työskentelenkin, niin en ymmärrä kyllä jalkapallostakaan mitään. Aika hyvin ammattihommat oli ammatillisen tekemisen tällä hetkellä. Sen tii, että punainen ja keltainen kortti tulee. Ja... Jalkapallo taitaa olla filmaamisen luvattu peli. Ja... Mutta. Meillä on tota... Voidaan amputtaa suoraan. Tää! Meni vitusti liian ylös. Se voi olla. Se voipi olla. En tiedä. Toivotaan, että ei ole sovittu ottelu ja maksettu ottelu. Se on vaan... Se on ihan oikea ottelu.
Niin. Pelasin 10 vuotta jalkapalloa ammatikseni ja valmistuin näyttelijäksi. Jaha, mulla on taas varmaan väärät chatti päälle, jos Nippe laittoi jotain viestiä, mä en näe sitä. Noni. Joo, oli taas väärät chatti päälle, en nähnyt Nippen viestiä, mutta tervetuloa Nippe takaisin, kävi vaihtaa live chatin päälle. Oli top chatti päällä ja nyt on live chat. Tervetuloa takaisin. Paljon oli OP. Paljon oli tappoja, kun aloitettiin live.
Tappaja oli joku vajaa 400. Eikö se ollut? Joku 388 oli. Taisi olla. 398, kyllä. Voisin miettiä sitä, joo. Eli 128 tappoa olisi nyt tullut. Vielä on 8 minuuttia aikaa. No voi helvetti! Vittu, tähän se on niinku... Oletin, että olisi ollut elukas paikalla, mutta eipä ollut. Epä ollut. Vielä kerkee 5 minuuttia aikaa niitä tappoja. Hiina ja hiina, että kerkee saa 70 tappoa tunnissa, olisi vauhti. Se on aika hyvä. Se on aika hyvä vauhti taas sitten. Alkaa olla kohilla 8 tappoa, niin sitten olisi 70 tappoa tunnissa. Niin joo, 70 tappoa. Mutta just näin hyvin se alkaa. Hyvä, ettei taas lennetty. We need one more like and we have 20 likes.
four more kills and 3 minutes time. And basically, I can shoot 70 white tail deers in an hour. Not bad. Kai vielä ihan viimeinen. Mietin tässä olisi puoli tuntia vielä mennä. Puoli tuntia jos mentäis vielä. Tietysti. Puoli tuntia jos menis kyllä. Ei vittu, siis koko ajan kun meinaatte nyt viedä teltat tänne sinne perseriin jo. Pilotu kaksonen on tuolla piilotetulla Yläjärvelle. Ei kerennyt ampu ihan. 138 tuntia. 69 tunnissa. Olisiko muuten Jape kovaa uudistus peleihin, jos peliin tulisi niinku oikeassa vuoden ajassa menevät niinku säät. Eli Leighton Lakeillekin tulisi, kun rupeaa talvi tulemaan, niin siellä niinku, että kun siellä mennään syksyä ja talvea kohti, niin tulisi talvi. Niinku mentäisi oikeasti vuoden ajan mukaan, että se kestäisi siellä pelissäkin sen. Talvi kestäisi sen aikaa ja kevät ja... Janne Leppälä, terve. Joka iltainen velvollisuus hoidettu, likeä painettu. Kiitos. 20 likeä tarvittaisi. Yksi puuttuu vielä. Eli one more like. Kiitos Janne. Ja mukava kun kävit. Vielä puoli tuntia livetetään. Tänään. Sitten laitetaan pillit pussiin. Pillit pussiin ja pussisuki. Thank you.
aseet kuoppiin. No 20 on. Ah, okei. Okay. Se vaan näyttää, se on jännä, että se näyttää mulla aina yhden vähemmän kuin pitää on. Se on hyvä. Onnistuu. Ei tarvii olla 2-2, vaan voi tehdä 300 silläkin. Kaikki kreatoneet olisi otettu. Mulla on nyt Janne kaikki. Kaikki turkit ja sarvet ja... No terve. No terve kulta. No mitään. Kävit se pissille? Pissittekö? Okei. Okay. Menikö äiti jo nukkumaan? Meni. Ei mennyt. Äiti on pissille. No. Ei vaiheta nyt väriä. Minne sinä menit? Okei. Okay. Saat olla, että ammuin timantin tossa vaiheessa 13. Ei ollut edes timantti. Ei ku, oli paha. Ups. That is the diamond. Diamond, but I shoot the wrong gun. See, it happens. Uh-oh, taas mennään. Jumala kautta, että tää on niinku... Pikkusen lähtee aina niinku tykin suusta tuolta teltasta. Toi teltta on ehkä paras niinku tämmönen vitu bugipelissä taas, missä mulla on teltta. Toi teltta kun on tolleen noin, se jotenkin tulee tonne toi mun ukko, niin se viskaa mut tuolta teltasta aina silleen pjum. Lähtee tosta teltasta, se saattaa lentää tonne toiselle puolelle jokkeekin. Ja nyt se heitti mut tonne joen alle. Aivan mahtava. Oho, siinä on kolmonen. No ammutaan se tälle. Se oli varma timantti kanssa. Oli muuten aika iso. Jumalauta, että on iso tälle sarvelle. Onks tää iso, onks tää big rack vai onks tää semmonen... Mikä sarvi tää on? Onks tää semmonen, mikä on kakkosen timantti versio, mutta on vaan helvetin paljon isompi. Onks tää semmonen? Tiedättekö te? Onks tää semmonen ohut sarvinen, mikä on se? Tää ei näytä sille paksulle. Mikä sarvi tää? Kun tää näyttää, että tää ois se, tää ei oo se paksu jytykkä. Tää näyttää, että se on mikä on kakkosen timantissa se ohut sarvi, mutta tää on vaan helvetin paksu.
Kaksi ja vitosina luulisin. Okei. Okay. Okei, okay, mulla on tämmönen, se on, siis mulla on itselläni on 275.5 on mulla on isoin sarvi, mikä mulla on, mutta kun mun mielestä se ei oo tätä, se ei oo tän näköinen. Mä täksään tämän, mä haluan katsoa, että onks toi semmonen, mitä mä nyt luulen. Toi on nimittäin on semmonen, mitä mä luulen, niin toi on harvinainen. Et toi jos on semmonen, niin mikä kakkosen timanteessa tai tekee se semmonen ohut sarvinen, että jos se on toi, on sama, niin toi on ihan vitu harvinainen, että se tekee noin isona se. Mutta toi voi olla myös sitten mahdollisesti sekin, että se on se. Toikin on mahdollisesti timanttia, mutta se nyt tuolla. Katsotaan niin kun lopetetaan live, niin käydään katsoa Lodgessa, oliko se oikein. Oliko mä nyt oikeassa? Oliko mä nyt ihan väärässä? No, sekin oli timantti. Mutta no voi vittu, mutta mun piti verrata, siis sano. Siis tarkoitin, että toi oli nyt semmonen kakkosen timantti, mitä mä mietin, että olisiko se ollut toho verrannollisesti se sarvi. Saatto muuten olla, että se on toho. Katsotaanpa seuraavassa, saadaan vielä yksi timantti, niin verrataan tommonen, että onko se toho. Mulla on vaihteellisestäkin on tosta timanteista. Mulla on kolme erilaista timanttia. Mulla on se 275.5. Sitten mulla on siinä semmonen bokeh track, mikä on 27 jotain. Ja sit on myös tommonen, mutta mä en tiedä, onks toi nyt se. Ohut sarvinen. Eipä tohon ammuta taas. Tohon voi ammuta. Mitä, tuliko mun viestit läpi vastasin? Siihen season kysymykseen. Mikä siitä? Ei oo ainakaan seasonin hommat. Mitä? Ei kun joo, oota. On tullut tossa viihtelyä grindaukseen. Mutta loppupeleissä jos laumat pysyy samana, niin en tiedä hyökkääkö se grindaa ja millään tavalla. Se on viimeisin jäpä, mikä sä oot laittanut. Seasonista en tiedä. Eli ei vissiin jape tullut läpi sun viestiä. Mun piti muuten tehdä tänään sen video, mutta mä en oo sanonut sitä vaan aikaiseksi. Ei sinä kauan, että thumbnailin mä tein tänään tossa videoon, mä en oo tehnyt. Ei se ehkä tänä iltana ja laitan huomenna pihalle se pallo. Pallovitimaantiin. Se oli semmonen harhalaaki se.
Saatana. Kumpikohan sieltä nyt kuoli? Mitähän täältä nyt kuoli? Saatana, saatana. Naaras. Kaikki naarat on onneksi paikalla. No hyvä, ei mitään hätää siis. Nuorat on paikalla, hyvää. Onneksi ei osunut hyvin. Vittu se naara, se olisi kuollut kertalaakista tällä 300. Onneksi ei osunut keuhkoon. Oli tuuri matkassa. Tuuri matkassa, paskatuuri toisaalta. Ai siis sä tarkoitat sitä vuoden aika juttua. Niin ei kun mä tarkoitinkin, että niinku peliympäristö, että jos tulee talvi ja meillä on periaatteessa Suomen aika vyökkeellä, meitä sitten Suomessa Revon tulee, meillä on Suomessa talvi, niin Revon tulella ei olisi puissa lehtiä, siellä olisi talvi. Ja you know. Silleesti niin. Tulisiko peliin lisää mielenkiintoa? Sitten kun kesä tulee, niin menee oikein, menee syksyyn ja eri väreissä. Ja siinä olisi semmoinen oma tavallaan semmoinen hieno homma. Tai sen voisi tehdä johonkin toiseen mappiin. Ei tarvitse tehdä vanhoihin mappeihin, vaan joku uusi mappi, että se toimisi vähän silleen. Voisi olla omalla tavallaan aika kovaa. Omalla tavallaan voisi olla aika kovaa. Mä nimittäin saattaisin vaikka tykätä. Mietipä silleesti. Mutta ei tarvii välttämättä vanhoille mapeille, tehtäisiin niinku uuteen mappiin. Yhdelle kartalle semmonen. Eli se olisi niinku semmonen yhden kartan idea. Et siellä on kesää, puussa lehet, talvella jo puissa lehtiä ja chilleesti. Mun mielestä jaha, no niin, ei se mitään. Voihan se ajan vaihtaa tossakin ja siirretään sitten enemmän. Et mun mielestä se voisi olla aika hieno hommakin. Voisi toimia. Mitä vittua? Mä yritän vaihtaa aikaa, niin tää... Niin kun mä vittu painoin vahingossa enteri. Voi pölö! Vittu miten hölmö pitää olla. Painoin enteri. Ai pusta enteri. Meniköhän sitä oikea elukkais, niin toivotaan. Niin, mun mielestä se on ihan hyvä kokeilu yhteen mappiin tässä sillä lailla. Kohta lähetään taas. Ei lähettykään. Lähtökeskus kattoo alaspäin.
Jaha, ja se olisi kolmosen paikka taas. Kolmonen. Onkohan se timantti? Katsotaanpas, onko toi nyt se timantti, minkä mä meinasin verrata sitä iso sarvea, minkä mä saisin kakseetin kolmosen. Onko se verrannollisesti se? Kun mä meinasin tätä, eli tää on trolli, mutta minun mielestä se oli tämmönen samanlainen, mutta se on vaan se iso versio. Et se on ihan tää sama, mutta se on se vitun paksuilla jutuilla. Musta se on toi sama. Pissinkin ois, mä veikkasin, että se on toi justiis. Ai ai, otetaanhan minuutti, henkaillaanhan minuutti. Voi ja, no nyt voi ihan vaihtaa. Siihellä on joku. Mikähän vittu. Toi jos olisi timantti, niin olisi muuten aika upea, mutta mä veikkaan, toi ei kyllä timantti ole. Se vittu olikin timantti, voi perse. Voi perse! Ei tää voi olla timantti. Ei. Ois muuten ollutkin aika hieno. Ois muuten ollutkin aika hieno dimankin, jos ois ollut. Siitä kaksi tappua. Kyllä. Lähetään sinne. Lähetään kun mäkin saan tänne sitten New Englandille. Painamaan niin sanotusti. New Englandille painamaan. No pikku kilpailu tohon karhuun. Eli kumpi saa ensimmäisenä tapollisesti nopeammin, eli aikaa saa käyttää vaikka 50 tuntia, mutta tapollisesti kumpi saa nopeammin kerää tonne karhun tuolta New Englandilta, niin tämmöset pikku kilpailut tekee ihan hyvää. Mulla on jo siinä tekemistä, kun Japeella on aika kova tuuri ollut tommosissa niinku Hillsfordissa Fallovia ja Red Deeri tuolla Barbaguella ja sillä on ollut aika hyvä tuuri noissa. Mulla siinä onkin aikamoinen biittaaminen, että mä voin voittaa sen.
aika... No hyvin tulee edelleenkin. 568 tappoja, 34 timanttia, 88. 8 noita level 3 trollia. 8. Veikkaan. Mikä olisi niin paska? Mitä? Otahan nyt. No, Jukoni varmaan jää viimeisessä, koska Australia. Varmaan Australia jää viimeisessä. Todennäköisesti on. Aha. Now we have 21 likes. Thanks guys. Thanks. Really nice. Really nice. And good. Thanks. Arvasinko mä jäpä oikein? Oliko Australia? Sun viimeinen kohdekartta. Kyllä me... Vittu, meillä on 5 minuuttia aika. Aa, niin. No se. Nyt, pitäisikö meidän ottaa vielä yksi runi? I think that we take one... No, otetaan nyt vielä ehto emäntäkään. Emäntä varmaan vasta mennä nukuttaa lapsiin. Otetaan nyt ja mietitään sitten. Voi 10:kin astihan sitä voi mennä hyvin kerkeä katsoa leffat sitten. Lehevat sitten, ettei oo mitään hätää. Porukkaakin on kivasti 11 ihmistä paikalla. Ja... Eli next round. Niin totta kai me silloin voidaan tässä livetellä vielä. Ihan hyvin. Niin. Ei sekään mikään hirveän mukavalle grindille kuulosta. Persee! Se kääntyi eri suuntaan kuin mä ajattelin. Mä ajattelin, että se kääntyi sinne oikein, mutta se kääntyikin vittu mikä vasemmalle. I think that first that one there turned the right side, but that turned the left side. That is bad. Joten me lähdetään taas lennolle. Lennetäänkö? Ei lennetty. Ahaa, se on kaksi vierekkäin.
runi varmaan otetaan tähän viimeinen. Jaha. Jätelttäleksi. Kiva. Oi vittu, mä oon väärällä, että sä persee. Vittu, hyppäsin väärällä, että sä näille. Tää lähtee karkuis tohon hyppää tohon sonelle. Siitä jäi, en tiedä osuuko toista tai naarasta sitten toi toinen. Se kyllä kuoli se naaras. Ei oo osunut naarasta. Otetaan keritäkö ampua se toinen vielä tästä. Oho, hirvi. Sain sen ja se kuoleekin siihen. Käy myös keräämässä sen. Hyyrvi huuttaa. No mene. Vittu kun on herkkä toi näppis. Hipasit yhtä vähän liian kovasti, niin se lopettaa juoksen. Jaha, ai se oli siellä. Päästään taas juoksemaan. Kiva. Onpahan tää illan viimeinen runi tämmönen lenkkeilyruni. Vähän pääset totuus unohtumaan.
vittu miten toi sykettäis. Ei yhtään tasoitu, ei yhtään. Saahan taas juosta ihan tuplana. Kumpikin kuolee silti. Tää on oikeesti tämmönen juoksuruni. This is the real run grinding. Perse. Toinen kuoli. En tiiä. Se voi jape olla tai niin, no, mutta sullahan toimii managementti hyvin. Olihan jape mullakin se saatana pitkä grindi sinne mun hirvessä, muistatte. Timantteja ihan älyttömästi. Mitä mulla oli timantteja? 120 jotain. 120 timanttia oli ainakin ja 3195 tappoa ja ei kun oli enemmän tappoja, 3200 jotain ja sehän olikin en mä usko. Mä en jaksa siihen usko, että se sen naaras, kun sulla timantteja kumminkin tulee. Siinä on toi 3202. Siinä oli niitä timantteja yli 120 timanttia ja ainakin 60-80 medvitosen trollia. Ei kun melkein 4000, missä se on? Ja mutta toi 4000 grindi on tullut tuolla revontulella. 3985 on revontuleilla, mutta 3202 on tullut Medvedille. Eli on ollut pitkiäkin grindejä, on.
On, on. Tämähän voi nyt olla vaitteen leirissä mulla tää pitkä grindi. Paljon mahdollista. Mut tää oli tän illan viimeinen valssi. Nyt mie lopeta. Eli that is the last run tonight what I do. Next stream and next grinding live coming to tomorrow. Same time starting. Okei. Okay. But we see you again tomorrow. Hyvää yötä. Good night. Goodbye.